Petenkin päihän siinä piti ottaa. Ja sille ei tehnyt kerta kaikkiaan mitään. Hämmästyttävää. Se näytti sen räjähtävältä, mutta ei se räjähdä. Miksi näistä heittu keltaisessa rojuu? Paljon mulla on muuta sitä? Liian vähän. Au, ei muuten puutu paljosta. Elikään emppi. Sit mun pitää väkisen näköjään tehdä emppi. Se ei onneksi on kallis. Eiku oisinko... Aivan sama, nyt mä saan. Kyllä, kyllä. Weapon at maximum. Okei. No joo, nyt on kyllä niinku my kind of gun. Jaha, tää se ryssiä tää jo niinkö. Au, joo, noin ei tehdä. Elikkä mä tarviin lisää emppejä. 'Kei tonne. Joho, hoho, siisti. Hetkenä, onko se on sittenkin rajoitettavissa, eli pitäis mun... Pitäisköhän repair-kitti kyllä tehdä? Pitäis. Mut sit... Onks tommonenkin? Kokeillaan nyt tota... Kappas. Okei. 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 Ketkä? Sori, mä en lukenut. Se on murisava kaveri. Okei. Okei. Sitä pitää jeesaa, selkeästi. Okei, checkpointti. Elikkä nyt on varmaan taas joku bossimättä, niinkö? Tietysti mielelle joku aika simppeli. Joku vähemmän nilkki, jooko? Ei tommoista väistelijää, ei toi siistii. Tai! Au! Ainakin tää pysty tekee tohän... Ai, helkutti. Kai mulla oli ensiapukitti varaa. Koska tää ei näytä nyt hyvältä ollenkaan. Miksei tuolla osu tohon? Minä nyt vaan kysyn. Itseasiassa nyt on kyllä aika ehdoton pakko. Jotenkin musta tuntuu, että on tuhoon tuomittu taas tässä kohtaa tää toiminta. Mun pitää renkuttaa spacea, au. Kato! Kyllä! Mä en taaskaan muista, että mulla olisi ollut tuo erikoisasekin vielä. Toi valkyyli. No, ei tiedolla, ei taidolla. Puhtaasti tuurilla. Mitä? Prototyypin weaponi? Uutta kamaa. Kyllä! Kyllä. Kelpaa. Oliko kenttä siinä? Eeppistä. Mä veikkaan,
tee vaihteeksi. Niin. Rupesin vähän pelottaa tuossa äskeisen matsin aikana, että ei enää mennyt ihan hirveä. Se meinas viedä minut. Onneksi oli tiukka konepiislari käsissä. Okei. Okay. Okei. Okay. Hyvät musat tässä kyllä on, täytyy kyllä sanoa jälleen kerran, että arvostan. Joo, ehkä mulla jotenkin toimii toi synätilutus ja tommonen räntätäntä kitara. Olisiko mun pitänyt perehtyä ihan tuon tekstiinkin? Okei. Okay. Siitä mä tuun ulos, että... Okei. Okay. Mikä se uusi vehe oli? Okei. Okay. Mutta tässä vaiheessa tehdäänkin semmonen hommeli, että mä käyn tarkistamassa, mikä mulla on nauhoituksen tilanne. Katon, pitääkö mulla ruveta lopettelemaan jo. Tuvi. Joo. Nauhoitustila on enää sen verran jälleen, että mä ajattelin, että voidaan tehdä tämmönen pikavisiitti vielä laitoi mikrofoninkin onnistuneesti pois päältä. Elikkä tonen pikavisiitti tonne ekaan kenttään ihan tollen niinku kuristeettina. Ihan sen takia, että mä en myöskään halua näyttää teille tätä peliä enää yhtään pitemmälle. Ihan sen takia, että jos joku nyt innostaa tässä pelistä, niin ei mene ihan täysin spoilauksen piikkiin. Kuulostaa hyvältä. Sitten mulla muutenkin mä haluan vähän nähdä, että miten tää mun ukkeli nyt pärjää tällä uudella kalustalla täällä. Joo. Ai, se ei kuollutkaan. Tää ei oikein hirveesti vakuuta tää pyssy, mutta ehkä tääkin sitten kun tätä rupee päivittämään, että grindauskysymyshän sekin vaan on, että... Tosiaan kun näitä kenttiä pääsee tälle, ne on niinku... visitoimaan aina uudestaan, niin... Tässä on niin kuin ihan hyvät saumat kyllä grindaa tässä lää sitten aina. Veikkaat mennäänkö kuitenkin tällä, koska tää on niin hemmetin pähee. Tämä on itseasiassa hyvä pointti, että saaks tällä mitään uusia ulkonäköjä? Eli ei. Eipä juuri. Tää on kyllä sen varan siistä, mä menen tällä. Joo, vähänkö nää tipahtaa nätisti tällä. Tää. Tulee nyt sieltä sinne viimein. Noniin. Katsotaan miten kauan tää... Sisässä tullut, pitänyt tulla joku semmonen välipossa. Tuee. Ei se mun mielestä tolta näyttänyt viimeksi. Näyttikö? No oliko edes överiä? Tässä mitään kivaa päivitetty. En. Mut mun on vähän niinku pakko ostaa tollanen. Hm.
No, no katsotaan vielä tää kenttä tässä loppuun, ja sitten pidetään vaikka tämmönen niinku kevyt loppuspiikki ja au. Tota... Todetaan, että tää on sit... Niinku aikalla tässä sit tää spesiaali. Ei tässä mikään hirveen hävitty, mutta mulla tosiaan oli ihan alkuperäinen suunnitelma, että mä olisin tota... parin kaverin kanssa tossa, niin laittanut tota... Left 4 Deadin semmosen yhden session verran, mutta tosiaan Raps päätti, että ei, se ei nyt käy, koska aina kun sitten painon nauhoituksen päälle, niin sitten toi Mumblessa sit, ja tai tuossa keskustelu chatti hässäkässä, niin aina tota, kaikki mun koneen peliäänet aina kaikusti kaikille niille kaverille, heti kun oli nauhoituksen poikki, niin tota, sitten ei enää kuulunut niitä samoja ääniä sinne, elikkä niitä niinku keskimäärin hajos pää joka ikinen kerta kun mä laitoin nauhoituksen päälle. Yeah. Olipa kiva. Mä en tiedä missä johtuu, mä yritän selvitellä, et eiköhän sen Left 4 Deadinkin jossain vaiheessa tota, palata sit niinku ihan oikeesti. No, ei hypännyt. Ja, no niin, ja otin kopin, niin. Ai, jäin taas alle. Hirlitä! Tää tajutaan epilepsia-bossi kyllä, toi vilkkuminen ei oo siistiä. Mut joo. Tämmönen spesiaali tällä kertaa, ja kiitokset tosiaan niistä 200, nyt varmaan joku 214 viime katsomalla taisi olla. Et kiitoksia arvostan, ja mitä vielä, tota, olette oosomia, ja mä yritän tehtailla taas nää pelailuja niinkun oikeesti johon eteenpäin, ja Minecraft on kyllä tulossa joo, siitäkin on kieltämättä 100 jaksoa niin kuin lähestymässä hiljalleen tota, semmoinen raja siinä, niin mä ajattelin, että saa nähdä, pitäisikö siihenkin jotain pientä spessua keksiä, ei nyt välttämättä, että onko se nyt hirveä saatus, että on onnistunut tekemään 100 jaksoa, Minecraft ei saavuttamatta juuri mitään ihan mielettömän eeppistä siinä, että vähän ehkä fail, mutta no, pitää katsella mitä saa aikaiseksi. Ja lauantaisin jatketaan noita Minecraftin monin pelejä, että ihan normaalin tapaan. Meidän mörköhunteri metsästys meni vähän puihin, mutta no, ei voi minkään. Se pitää katsoa uudestaan, ehkä mä saan sen paremman nettiliittymän. Mutta mä tässä äidyn ihan sivuraiteelle ja höpötän ihan mitä sattuu. Mutta tämä mitä tässä nyt niinku piti jäädä teillä käteen, niin kiitoksia subbauksista. Subbailkaa lisää, jos huinkin mahdollista, ja jatketaan pelluja. Se on Heisuli Vei.